monella eri tapaa voimme kysyä vointia. Kaikki tietävät, että kun me tapaamme, me kysymme, mitä kuuluu. Miten eri tavalla voimme kysyä vointia? Miten pyyhkii? Miten pyyhkii? Miten hurisee? Miten hurisee? Kuis kulkee? Kuis kulkee? Ootsä kunnossa? Ootsä kunnossa? Kuinka voit? Kuin sä voit? Kuin sä voit? Miten menee? Miten menee? Millainen on vointi? Millainen on vointi? Millainen sun olo on? Millainen sun olo on? Onks kaikki ok? Onks kaikki ok? Eli aika monella eri tavalla. Tiedätkö vielä jonkun muun tavan kysyä vointia? Kerro se meille kaikille kommenttikentässä.